Me oltiin Senaatti-kiinteistöissä oikeastaan jo vähän aikaisemmin lähdetty kiinnittämään huomioon työmaiden jätehuoltoon ja asetettu kierrätysasteen nostamiselle tavoite. Muovi Green Deal sopi erinomaisesti siihen kokonaisuuteen ja päätettiin lähteä siihen mukaan. Käytännössä me lähdettiin käymään läpi noita meidän hankinta-asiakirjoja, urakkasopimuksiin tulevia tekstejä ja materiaaleja, ja sinne vietiin tämä muovin kierrätyksen tavoite ja lähtökohtaisesti, että ainakin nämä pakkausmuovit tulisi erilliskerätä ja kierrättää. On ohjeistettu rakennuttajia niin, että paikallisesti vähän selvitettäisiin myös etukäteen sitä markkinaa, että varmasti niitä mahdollisuuksia ja toimijoita sitten löytyy ja sen mukaan sitä sovelletaan sitten tapauskohtaisesti. Pelkästään tietysti vielä tilaajan kirjauksilla ei vielä kierrätysaste nouse, vaan sitten siihen, että oikeasti ne muovit menevät siellä oikeisiin astioihin, niin siihen tarvitaan paljon yhteistyötä siellä työmaalla. Ja sitten urakoitsijoiden perehdyttämiseksi ja opastamiseksi niin ollaan tehty perehdytysmateriaalia, jota käydään siellä sitten työmaan aloituksessa läpi. Ja niissä me on muun muassa hyödynnetty näitä Motivan ja ympäristöministeriön ja kumppaneiden tekemiä valmiita ohjeistuksia. Tiedotus varmasti on avainasemassa tässä, että saadaan innostumaan lisää toimijoita muovin kierrätykseen mukaan. Erityisesti ehkä toivoisin vaikka suoraan sinne urakoitsijatahoille niitä jätehuoltotoimijoilta tiedotusta, että ketkä sitä muovia kerää ja toimittaa kiertoon, että tiedetään, että näitä mahdollisuuksia markkinoilla on. Ja totta kai ihan yleisestikin kaikille tahoille Green Dealista tietoa ja näistä valmista hyvistä materiaaleista, mitä on tehty. No, kannustaisin ehdottomasti muitakin lähtemään mukaan, että kyllä tekemällä oppii ja loppujen lopuksi, kun asioihin lähtee paneutumaan, niin ne on aika kiinnostaviakin ja hauskaakin voi jopa siinä tehdessä olla, eli mukaan vaan. Ja mielellämme me ollaan Senaatissa oltu mukana niin kuin näyttämässä edelläkävijänä markkinoille ikään kuin mallia ja nähtäisiin mielellään vertaistoimijoita siellä mukana.